tultiin tänään tänne Hattulan Evidensiaan eläinsairaalaan ja täällä on nyt ohjelmassa pentutarkastus. 7-viikkoiset Griffonin pennut, Hansu, Jasu ja Pirre. Ja tässä on Pirre, tämä. Ja pennut lähtee perjantaina uusiin koteihin, niin nyt sitten käydään katsomassa, että kaikki on kunnossa. Voidaan tehdä niin, että täytellään sitten niitä kaavakkeita lisää tässä vuodessa. Tehdään näin. Joo. Kiitos. Voitte käydä istuja odottaa. Sitten saisi tulla Jasu, Hansu ja Pirre. Terve vaan Anssi taas. Joo, ja sitten meillä on täällä nuoria kavereita. Pirre oli ensimmäinen. Joo. Ja meidän oli tänään nyt tarkoitus tehdä näille pentutarkastus ja sitten oli ajatus myöskin rokottaa, eli antaa varhaisrokotus. Hyvä, me tehdään pieni perustarkastus ensin, tai oikeastaan ihan ensimmäisenä voitaisiin tehdä semmoinen, että otetaan kavereiden paino, tai otetaan yksi kerrallaan, niin ensin Pirren paino, että katsotaan mikä tämän hetken paino on. Siellä on 1260 on päivän paino. Noin. Eli mä teen ensin tämmöisen normaali pentutarkastuksen, katsotaan yleisesti, että pentu on normaalisti kehittynyt. Me kurkataan vähän tuonne suun puolelle. Sitten mä kuuntelen vielä, kuunnellaan noin sydänäänet. Hyvä. Tältä osin kaikki kunnossa. Sitten kun pidät tosta vielä kiinni, niin tämä on rokotusta vaille valmis sitten. Ja nythän tosiaan niin näiden meidän uusien suositusten mukaan niin voidaan aloittaa tämä varhaisrokotus. Eli annetaan jo tässä noin 8 viikon ikäiselle ensimmäinen rokotus, niin päästään sitten turvallisemmin leikkimään muiden kavereiden kanssa. Tänne taakse, niin tämä ei yleensä paljon tunnu. Noin, hyvä, se meni siinä. Näin, sitten me voidaan vaihtaa kaveria. Käydään ne mikrosirut läpi. Kaikillahan pitäisi mikrosirut olla. Hyvä, sieltä löytyy tältä. Meillä on ihan oikea koira. Kyllä, kaikilla on oikeat sirut. Hyvä, sitten me tehdään sillä tavalla, että me jokaiselle täytetään tämä terveystarkastustodistus. Siinä on jokaisen pennun tiedot. Ja sitten laitetaan rokotuskortti, jonne laitetaan merkinnät näistä rokotuksista. Ja tämä on sitten sertifikaatti, että pennut on tällä hetkellä terveitä ja normaalisti kehittyneet. Tämän päivän nämä pennut oli hyvin rauhallisia, ne oli varsin luottavaisia tähän omistajaansa ja olivat kaikki helposti käsiteltävissä, oikein terveitä terhakoita pentuja. Jos söpöyttä arvioidaan nelosesta kymppiin, niin kyllähän ne tämmöiset pennut on ihan kympin arvosana arvosia, eli erittäin söpöjä ja hellyttäviä, ja varmasti jokaisen eläinlääkärin, niin jokainen pentutarkastus on semmoinen miellyttävä tapahtuma silloin, kun ollaan terveiden pentujen kanssa tekemisissä. Oikein hyvin meni, oli oikein mukava lääkäri ja pennuilla oli kaikki hyvin, niin nyt voi lähteä sitten perjantaina maailmalla.